Se on apinakirahvi tässä, morjentesta. Nyt on ilon ja onnen päivä, nimittäin apinakirahvi T-paidat tuli juuri myyntiin 15 000 tilaajan spesiaalina. Ja näin on teille luvattu. Ja tänään lähdetään myös ruutua katsomaan, mutta ennen kuin mennään ruutua moikkaamaan, niin nyt tulee tärkeä tiedote, miten juuri sinä saat hommattua Suomen seksikkäimmän T-paidan juuri sinun päällesi puettavaksi heti aamulla, kun herää, tai vaikka yöpaidaksi. Ja nyt on siis tärkeää, jos haluat tämmöisen paidan itsellesi, tulee ohjeet, miten juuri sinä saat tilattua tämmöisen paidan. Elikkä description boxista tosta alhaalta löytyy PayPal-linkki, johon sinun tulee mennä. Elikkä paypal.me/apinakirahvi. Ja ennen kuin alat syynää mulle rahaa ovista ja ikkunoista, niin nyt kuuntele tarkkaan. Description boxista löytyy myös täyttöohjeet, mitä laitat viestikenttään minulle ennen kuin lähetät tuon 32 euroa. Muista, se on 32 euroa, ei siis mitään 32 ruplaa, Ruotsin kruunua tai jotain muuta USA dollaria, vaan nimenomaan 32 euroa. Ennen kuin lähdet tilaamaan, tässä tulee sulle tilausohjeet, mitkä pitää kuunnella todella huolellisesti, jotta sinä saat paidan juuri sinun kotiisi, sinun päällesi ja vielä oikeassa koossa. Description boxista löytyy täyttöohjeet, jossa kysytään sinun nimesi, jotta postilioni tietää, että kenelle tämä paita tulee. Siinä kysytään myös sinun osoite ja kaupunki sen takia, että postilioni tietää, että minne se oikein polkee tämän hienon paidan kanssa, kirjekuoren kanssa ja laittaa sen sinun postilaatikkoosi. Siinä kysytään myös paidan väri ja koko sekä selkäteksti. Kaksi eri tekstiä, jätkälä 243 ja sitten löytyy myös se on just näin paita. Ja tähän keulakuvaan ei pysty vaikuttamaan. Kaikki paidat tulevat näin sairaan upealla jätkälän kuvalla. Paidan värejä on 3 kappaletta, punainen, keltainen ja oranssi. Tää oranssi on mun favoritti ehdottomasti, joten laitan myös väri siihen, minkä värisen paidan haluat. Ja sitten on tärkein, minkä kokoinen S, M, L tai XL. Kaikkia kokoja löytyy, jotta paita ei ole liian iso tai liian pieni sinun päällesi. Valitse siis koko huolella. Muistakaa, ennen kuin alatte syynäämään mulle rahaa ovista ja ikkunoista, niin kerron siis tässä vielä, mitä tämä 32 euroa sisältää. Se sisältää sen, että painotalon täti ottaa aivan uuden tuoreen paidan painoon. Hän painaa siihen keulalle tämän kuvan, tähän ei siis voi vaikuttaa, ja sinun valitsemasi selkätekstin. Jätkälä 243 tai se on just näin. Muista mainita kumman selkätekstin haluat, ei molempia, ellei ole kaksi paitaa. Se sisältää myös postimaksun 5 euroa, jotta postilioni tuo tämän paidan juuri sinun kotiovellesi, sinun postilaatikkoon. Sitä ei siis tarvitse hakea mistään, vaan paita tulee juuri sinulle kotiin. Ja nyt kun on 20 euroa tästä 32 eurosta jo käytettynä siihen, että painotalosta on tuossa paita, jolla on käytetty painotalon palveluita sekä postin palveluita, jottei minulle tästä jäisi 10 euroa voittoa, niin tästä kaikesta lähtee vielä 24% valtiolle massia, joten Suomi nousuun apinakirahvi T-paidoilla! Jipii, jippikai jei! Ja nyt lähdetäänkin myymään T-paitoja aivan helvetisti! Jippikai jei, paidat täältä tullaan! Jee, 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 jee! Ja se, että meillä on 15K-spesiaali tällä hetkellä käynnissä, niin nyt arvotaan nämä kuulokkeet, eli 50 HyperX Cloud-kuulokkeet, nappikuulokkeet juuri sinun korvaasi. Mikäli kiinnostuit näistä kuulokkeista, tää tapahtuu tää arvonta Instagramissa mun IG-tilillä, eli IG Antti Kunnari. Kuvasta löytyy ohjeet, mutta tässä tulee vielä ohjeet. Elikkä mä lisään uuden kuvan juuri tällä hetkellä, kun katsot tätä videota, jossa minä olen tämä oranssi paita päällä ja mun on tää seriffihattu, elikkä mun uusin kuva. Mee Instagramiin Antti Kunnari ja pistä tietenkin seuraukseen. Kirjoita kommenttikenttään liikennepysäytys 243 ja laita 3 omavalintaista emojia, jotka kuvaa juuri sinun kesäfiiliksiä tällä hetkellä. Eli onnisten vesipilviä, aurinkoa, liekkiä, vaikka apinoita ja kirahveja ihan samaa, mutta laita 3 omavalintaista emojia siihen ja tägää vähintään yksi kaveri, kenelle sä haluaisit apinakirahvipaidan.
Elikkä jos arpa onni osuu juuri sinun näiden ohjeiden jälkeen, niin sinulle lähtee nämä 50 kuulokkeet sekä apinakirahvi T-paita ja sinun kaverillesi, kenet sinä olet tägännyt kuvaan, lähtee myös ilmainen apinakirahvi T-paita, joten nyt ei muuta kuin kommentoimaan. Ja ennen kuin arvotaan nämä hommat, niin mä odotan niin kauan, että on 500 kommenttia ja sen jälkeen jollekin teistä lähtee HyperX:n Cloud-kuulokkeet, mitkä on pirun hyvät, mitä mä oon käyttänyt itekin striimeissä. Ja näähän on siis 2 vuoden takuulla avaamaton paketti ja nyt ei muuta kuin lähdetään myymään paitoja. Sinne jäi saatana! Paidat täältä tullaan! Paitoja myymään. Tervetuloa uusimman GTAV-roolipelivideon pariin. Ennen kuin lähdetään GTAV-roolipeleille, niin teille kaikille muksuet tiedoksi. Nyt on paidat meidän myynnissä. Ne on tuossa alla olevassa linkissä. Kannattaa tsekata, aivan sairaan hienoja paitoja. Näitä paitavaihtoehtoja tulee myös tähän näin. Mutta sitä ennen mä oon luvannut käydä 15K-spessuun ruudun kanssa bissellä. Ja nyt täällä on Mr. Ruutu, Järvenpään keisari. Morjes! Terve! Mikäs se on meininki? Tässä on tämä peruspäivä. Ja hei, se ettei meitä niinku turhaa olla, niin ei sekin se ole ihan hirveä outfitti. Ja tää näinkin kauhea outfitti korjaantuu todella helposti. Se nimittäin korjaantuu alla olevasta linkistä. Ja siitä kun painaa, niin lähtee tämmönen T-paita liikenteeseen ja kuule, menet vaikka tänne puskaan laittamaan sen päälle tai mitä vaan, mutta on se nätti. Onks se nätti? On se. Katsopas takaa. Se on muuten just näin. Laitapas päälle. En mä ehkä vielä tässä. No kyllä laitan. Nyt vaikka tänne puskaa laittamaan, tonne noin juoksi. Mä laitan sen myöhemmin. Mä tarjoan tän kierroksen ja koska bisselle lupasin tulla, niin kuule, oikee eksportti kalja, huomaatko kylmää? No niin. Ei muuta kuin kippiksi. Ja tästä lähtee ruudun ja jätkelän in real life roolipeliä. Nyt lähdetään pysäyttelemään autoja kännipäissä. Toimii. Tsing tsing. Mä aina luulen, että Porvossa kielletään hirveän paljon, mutta tsekatkaa tässä näin. Vesiskoottereiden ja muiden vastaavien koneellisten vesikulkuajoneuvojen käyttö kielletty. Tuollahan on moottoriveneitä. Eikäs ne ole nimenomaan vastaavia koneellisia vesikulkuneuvoja? Mitäs helvettiä, soitetaanko poliisi? Hei, älä kaata sakkoa pikkusen. Joo. Mitäs laittasit? Paljon laittasit? Monta viikkoa? Kyllä eikö sä ootte 120 linnaa? Kyllä 120 linnaa tulee kyllä tosta Eviruden moottorista. No niin, täällä me ollaan ruudun kanssa kesäpäivää viettämässä. Bisset saatiin juotua, just ja ajateltiin käydä vielä tuossa ainakin toisella. Tuolla jonkin sortin terassi tuolla. Uskatko mennä vai pelkäätkö koronaa? Uskallan mennä. Uskallat mennä. Kovaks on mennyt. Aika sika hyvä sää meille kyllä sattuu. Kyllä. Siis mä ehkä pakka siitäkin vähän liikaa päälle, että mä ajattelin, että täällä on vähän viilempi. Mutta... Joo, vaikka turkis puuttuu tästä kauluksesta, että ei ole vielä kehdy laittaa jätkäläpaitaa päälle, mutta ehkä me sekin nähdään vielä. Mitähän kysytään joku pikakysymys ruudulta? Niin miksi sä et ole enää poliisi? No niin. Se on ehkä sen takia, että koska mä itse tykkään poliisi-RP:stä, mutta esimerkiksi striimin kattoja, niin se rikollis-RP on kuitenkin isossa roolissa ja sitä toivotaan, niin ehkä sen takia. Mikäs kun on Moisio, on ollut rikollinen, Moisio on ollut poliisi, missä sä näet Moision? Missä mä näen Moision? Onko rikollinen vai poliisi? Mä näen sen kyllä ehkä siltä poliisissa. Mä näen kyllä myös Moision poliisissa. No sitä. Mielestä... Silloin Moisella on säännöt. Se on ihan totta. Se on siinä. Kyllä. Se me nähdään jätkellä noin 2 kuukauden päästä. Jenkki TV:ssä. Olisiko ensihoitaja? Ensihoitaja. Jenkeissä lomalla. Vitsi kun pääskin joskus. Ehkä ne paitarahoilla sitten kun ostatte paitoja, niin ehkä niille lähdetään sitten nykiin vetelee. Mun pakko kysyä ihan tämmönen juttu. Mä en oo sun striimejä juuri kattonut. Ja se johtuu oikeastaan siitä, joitain poliisihommia, niitä on kattonut, mutta sitten taas mä en ole mitään noita rikollishommia kattonut ihan sen takia, että mä haluan yllättyä asioista. Ja en sen takia kato, mutta
onko sulla esiintynyt, mulla on ihan saatanan paljon esiintynyt tuommoista kiusaamista striimissä, onko sulla käynyt sellaista? No on sitten tietenkin, että ainahan sitten tulee, kun katsojamäärät nousee. Se on itse asiassa on vähentynyt viime päivinä, mistä mä oon tosi kiitollinen, mutta onhan alkuun varsinkin oli näitä N-pommihuutelijoita ja sit toinen asia, mistä mä tykkään, että huudellaan niinku toiset katsojat huutelee toisilleen. Et se on vielä, se on kans semmonen, mistä mä en ite henkilökohtaisesti tykkää. Et jokainen voisi pitää huolen omista asioista ja nauttia päivästä, miten ikinä niitä tekeekin. Mä oon ihan samaa mieltä. Toi on, niin kuin sanoit, on vähentynyt aika paljon. Mäkin huomannut, että meillä on, se on kun stagekin aukes, niin meillä oli usean kuukauden tämmönen DDoS-rinki. Ja vissiin tietääkin aika hyvin, että ketä saattaa olla tän homman takana. Ja mut se, että et toi community, sielläkin meilläkin on nyt yli 4000 Discordissakin, niin yllättävän niin kun mukavia ihmiset on suurimmaksi osaksi toiselleen, mikä on oikeasti todella niin kun kiitollinen homma. Et meillä on niin kun hyvän niin kun fiiliksen kaupunki. Se on totta. Mä tykkään kanssa tosta meidän communitysta. Totta kai aina vääntöjä, mutta niitä pitääkin olla. Mut sit niin kauan kun osataan lyödä paskat tiskiin, kun kättä päälle, niin sit pääsee aina eteenpäin. Anteeksi, sä oot vähän tyhmän näköinen siinä taustalla, siinä valkoinen paskiainen, mikä... Siis mä en tiedä, mikä tossa lokissa on, niin kun tommosena eläimenä, lintuna, niin luuleeks toi, kun se tulee ensin noin kauniilla äänellä, tulee siihen tietysti ja sen jälkeen, mitä lokki tekee, se tekee tälleen näin. Kun se on ylvään näin, mutta se tekee itse tälleen näin. Sit se yleensä nostaa vielä toisen jalan pystyyn. Tää on vähän semmonen... Vähän kuin se olisi niinku pienen tippunut puusta, tulee semmonen fiilis, tiiätsä. Sit kysytään, jengi varmaan kiinnostaa, että mistä tulee ruutu. Jotakin se on ruutu. Siis kun se on just siitä sukunimestä, et se on No sanotaan näin, se ei nyt ehkä liikaa paljasta, että mun sukunimi lausutaan niinku ruutu. Niin, periaatteessa ei tarvitse heittää kuu perään, niin tunnista itsensä. Et siitä se on lähtöisin. Se on sukunimestä siis lähtee ruudun. Kyllä. Joku menee paita päällä. Kohta. No, sehän nyt varjelee sitä helvettä. Ei ole nimmarikaan, mikä kuluisi edes pois, mutta... Se on mun aarre. Sale niin otti sen ja... Kato se... paita, mitä ei koskaan pestä. Niin, totta, ne ei vitti ihan tämmösen hikipäivänä laittaa päälle. Lukat tää kallis paikka. Mä en tiedä, käydä katsoa. En tiedä. Otetaan tämmönen autotie. Joo. Noniin, näytäpäs vähän mitä sulla siellä on. En mä siis tänne kameran näytä. Ihastellaan vaan tästä näin. Elikkä nyt tää ruutu näyttää... Joo. Eketus. Eketus. Ai se on ton näköinen kundi. Kyllä. Katsotaan siis ruudun DJ-uran vaiheita. Se on ruutu Halloweenina. Niinku, tässä on niinku ennen kuva ja jälkeen. Nyt otetaan kivi, sakset, paperi. Kumpi tän maksaa? Kivi, sakset, paperi. No. Kivi, sakset, paperi. Ei saatana meitsi vei. Tai siis hävisi. No, mut se on reilu peli. No se on mun. Siis se on mun pakko kertoa. Yksi Toni opetti tää homma. Ja se on hävinnyt mun joka kerta. Ja kaikkein paras oli se, että se otti ensin 2. Ja sitten otti vielä 2 lisää, sanoi, että ei kun nyt kuka maksaa nää kaikki. Ja se hävisi silloin, ei ottanut sen jälkeen uudestaan. Toi on. Elä nyt vittu olla kuulua. Tiedätkö mitä? Mä oon huomannut täällä järven päässä, että mä oon kyllä ainoa seriffi. Sulla on loppu. Loppu sulla. No. Hän on mennyt kiireen. Kiitos. Kiitti. Ei muuta kuin huivi vaan. Kiitti, moi. Se on 4 seuraava, niin odotat Tommin työt, että sä oot sen verran perässä vielä.
No niin, se on kylän ainoa seriffipäällikkö ja Mr. John Taylor matkalla kohti uusia seikkailuita. Enää ei myyty meille kaljaa. Tosi johtuen siitä, että paikka meni kiinni ja nyt Mr. Taylor 20 on joku mesta. Mylly. Mylly. Joo, onnistuu. Onnistuu. Oikeesti vittu, nyt on tässä tiskissä joskus kielletty, se ei ole siinä. Jen, uudelleen. Tää on tuo energiajuomaa. Energiajuoma teholla. Hirveen makusta. Mennä kai R. Joo joo. Jätkälä. Halo. Moi. Mitä? Kuuletko? Kuulen. Joo, niin tota noin niin. Näetkö paljon kaupunkissa jengiä? Joo, me pitäis potkia varmaan ruutu ylläpidosta. Mitä? Pitäis varmaan potkia ruutu ylläpidosta. Tarvitaan. Tilaa. Arvelua. Jätkä vetää pillillä. Eikä mene jos loppuun. Vitu stream-snaippaja. Mä ajan koko yön, niinku Roy Orbison. Ja kauan menee. Ei, ja sekkari käytiin nyt! Yksi. Go! MC jätkälee DJ ruutu. Vituiks meni, sieltä uusi. Tila kanava ja se on morjesta! Ai niin, piti kahdelta lopettaa, en mä tiiä. Vieläkin ollaan täällä. Mulla on nyt hetki tässä vielä. Mä just aloin nauttimaan tästä ensihoidon työstä. Näin se kello rullas kahteen. Siis menee aika ihan silmissä. Eetu miettinen, jatkelat mun lempistriimaa, kiva kuulla. Ette ikinä usko mitä mä näen. Kerro. Hän on asiakkaamme ryösti. Liity siihen tehtävään. Mä vois ottaa mun tainnutuskiväärin tuolla kontista. Asekaupan ryöstä, nyt lähetään. Lähetään vittu, nyt mennään asekaupan ryöstölle. Onneksi tuli taseri mukaan. Onneksi on taseri mukana. Kuka muu yksikö tänne tullut? Sitten ensihoito vois lähteä pois tästä asekaupan luota, poliisin 14. Turvallisuus on tarkas. Kuitti EH7. EH243 odottaa vähän matkan päässä. Mä kuuntelen vähän poliisiradiosalaa. Montas partio meitä tässä on, koska periaatteessahan joku voisi mennä valmiiksi sinne itä-itäiselle silleen niinku... Itäisen menevien kaistalle piikkimatto ja sille, että ihan vasemmalta. Sitten... Me tuodaan tää koks virtsanäyttely. On tainnut vetää vähän liikaa ibumaks 9 tonnisi. Ne on niitä norsun tainnutuslääkkeitä. Lääkärin pikitie vois mennä vastaanotolla tämän kusinäytteen vastaan. Laittakaa, et ehdot astuu vasta silloin voimaan, kun meillä on yksi panttivankki. Tai se ehto. Juu, siis en mä oon vielä hyväksynyt mitään ehtoja. Tilanne johtaja on ottanut johdon sitten tästä hommasta. Terve. Lähtee vähän lapasesta tää keskustelu. Selvä. Anteeks. Ei mitään. 16 on tällä hetkellä tilanne johdossa. Mikä meno? 37. No tässä odotellaan Te kävitte tuo koko äskeisen keskustelun siinä ovenvuoraan. Ryöstöä tosta, jos siellä on noita panttivankeja, niin ettei heille käy mitään. Totta.
Totta, totta. Ei mitään, kakaa. Se panttivangi voisi ohjaa tänne ambulanssille, joka on tää sillan alla. Mitä vittua jätkällä? Joo. Vittu hyvä reaktio. Tässä me eikä mennä tuo kulman. Huomioikaan tänne ovesta katsottuna oikealle pysäköity juuri moottoripyörän kyydessä kaksi ihmistä. Sheriffin alapuolella suoraan. Sheriffi, ketä on katolla, niin hänen alapuolella. Lähtevät peruuttamaan. Kääntyvät ympäri. Maastolta poikittain. Mä ajoin sen siihen. No sinne, että vittu tekis mieli piikkimadattaa jokainen sisäänpääsy valta täällä. Niin, tekis mieli laittaa tähän vittu ympärille pelaa saatanasti piikkimatto. Yks ois ollut hyvä laittaa sinne maasturin taakke tota piikkimatto, niin kuin mullakin on tässä piikkimatto tai rampin läpäs. Mä veikkaan, että ne jää kyllä siihen maasturiin kiinni sen verran, että mä saan kiinni. Mä en tiedä, pitäisikö kai laittaa matto sinne kasinen rampista, kun lähtee itäselle. Vaikka niinku vittu molempi väyli. Pitäisikö? 17 vois käydä laittaa siihen tota just sinne kasinoon tota... Joo, kun johonkin kaikille tämmösille väyleille, käsiä, missä tää jo... yleensä menee, se... niin niin mä haluun, joutuu hidastamaan kuitenkin vittu niin. Mieluusti semmosiin kohtiin, missä ne hidastelee. Millä tavalla meinaa sit käyttää sitä 3CT? Renkaaseen. Autokaupan katolla se ei soi kun jätkä. Sit nää rupee ampuu kyllä saman tien, et ei oo viisasta 3CT. Mieluummin morkotaan jonnekin. Käykö joku tuolla autokaupan katolla toi yhden jätkän kattomassa? Se on autokaupias, joka oli panttivankkina tässä. No vittu, jos se ei saa siellä katolla. Mä käyn kysyä. Kiinni, jos se lähe. Eho kyselee, tarviiko hän ensihoitoa. Toistaiseksi rauhallista. Pieni radiohiljaisuus 200 kysyy panttivankilta, jolla radio. Jos kaikki hyvin, niin panna tagnetti hetkeksi pohjaan. Mietin jo 270 kattojaa, kello on 22 yöllä. Ai vitsi, mun pitää ostaa oikeesti kun ensihoidon huntukin. Mä voin aina vaihtaa kaikki mun hattuja ja näistä mukavista töissä. Jos panttivankilla on kaikki hyvin siellä niin, ja radiokerran löytyy, niin paina kertaalleen tagnetti, jolloin me saadaan viestiä, että siellä on kaikki hyvin. Onko siellä itäisellä ne matot? Ottako jätkellä tutkaa? Joo, nyt kasinon rampilla on, joka menee tuohon itäiselle. Päällä. Tässä on nyt kaksi riviä toimii tutka. Tää on vittu täynnä matto. Sano kasi vielä joku motori, joka tutka päälle, nopeuden muoto. Onko siinä itäisen alussa? Me voidaan käy fiksaan siihenkin. Sairaalan mäkeen. Nyt on tutka päällä. Kannattaa olla ne pantti siitä ulos. Nyt on tutka päällä vittu. Siitä liikkuu niin, että kannattaa laittaa. Täällä yksi panttivanki kaipaa. Tarvii ensihoitoa, niin se tulee sinne ambulanssille päin. Eho kuittaa. Onks meillä vielä se tarkkaampia täällä? Näyttää, on katolla. Kyllä autokaupan katolla on vieläkin toi jätkä. No moikku, mikä sulla on? Toi, tuolla poliisi kävi käsiksi. Kävi käsiksi poliisi, okei. Okay. Joo, se joka oli panttivankki siinä. Okei. Tuliko jotain vammoa johonkin? Joo, tuohon leukaan. Leukaan tuli. Löikö se vai? Löi, veti mua. Oota, tuuppa tänne, katsotaan sitä vähän. Joo. Istupa vaikka tuohon auton reunalle, mä otan tätä kassin täältä. Täältä kaivetaan kassi, otetaan ovesta. Olisiko toikin ollut yhdyssana ensiapulaukku? Joo, katsotaas vähän tota sun leukaa. Katsotaas, mä otan tosta vähän valoa, katsotaas. Katsotaas tosta. Au. Joo, kyllä siinä näkyy tommonen... tommonen niinku... pien ruhje. Ootas, mä koitan tosta. Sattuuks tää tohon koskeen? Kirvelee. Joo, siinä on tommonen hiertymä tullut sulle. Ootas, mä otan tosta.
Vaatakse muuten verta vai katsotakse? Mitäs kerran? Septi? Muuten verestä? Joo, tos, mä otan tosta, mä pyyhin vähän tota sun leukaas. Sä voit nuollekin sitä. En mä kato, siksi mun nää hanskat käytetty tupakterit. No just noin, oot vaan paikoillas noin. Noni, ja sitten laitan sulle täältä tämmösen... Haluut sä leijonan kuningas vai haluut sä tämmösen... Tota noin viidakkokirjalaastarin? Löytyyks Hello Kitty? Ei oo. No mä laitan tän... Jungle Bookin sulle tohon noin. Joo. Tossa on tommonen kiva leijonalaastari noin. Kitty. Jes, siinä on Mowgli kans. Jes, se on sillä varmaan ok. Onks sun muit vammoi? Eipä oo. Joo. Eipä oo. Joo, mutta tossa jos poliisi on käynyt käsiksi, niin sitten kannattaa tuonne sinne poliisin johtoon ottaa yhteys siitä, niin... Mä voin kyllä todistaa, että sulla on ollut hiertymäjälkiä tossa leuassa. Sanotaanko näin, että siis hän alkoi vittuilla mulle, ja joo. Mä tönnän sen hänet, ja sit se löi minun. Aa, okei, okay. Se on vähän niinku ite hakenut vähän verta, niin näistä kaivannut. No siis en tavallaan, vaan siis poliisi haki. Aa, okei, okay. Se haki vähän biiffiä. No hyvä, että siihen lähtenyt ja tommosia pieniä ruhjella, niin toi on mut. Saanko mua tytöks? Mut anna sen tota noin olla sen laastarin, sen Mowglin laastarin siinä. Anna olla silleen varmaan joku tunnin verran ja sit kannattaa se ottaa pois ja antaa ilmakylpyä silleen, et se ei tietysti rupee mitään märkiä, vaan siihen tulee sit kunnon rupi ja se paranee sit nopeesti. Niin, et se mätäne. Niin, just ettei mätäne koko ukko. Koko leuka, et se mätäne irti, niin anna se ilmakylpyä puolen tunnin päästä. Jees, mä kiitän. Noni, jees, moikkuu! Moikkuu. Joo. Mutta, jos sä voisit auttaa mua vähän sen. No joo. Veisit mut mun autolle. Mä arvasin, siksi mä lähdin kävelin jo tänne päin. Mis sun auto? Mä laitan sulle köpsi. Mikä tää vitun vihreä paska tuli tohon noin? Käypä sanoa sille jotain. Se on joku Janne, mennään. Miks sä ajo tolleen tohon? Aja suoraan. Joo. Risteyksestä oikealle. Joo, oikealle. Kyllä. Sitten näet sitä oikeanpuolemaisen rampin. Joo. Meidän pitää mennä ei rampille, vaan rampista oikealle. Eli käänny. Joo, tonne oikealle kävelyt jäät pitkin, joo. Voi jäädä tässä näin. Tässä voit jäädä. Joo, kiitos paljon. Joo. Toi sininen auto kans pörrössiin silloin, joka tossa meni äsken vastaan, niin... Pörräs pari kertaa sit ohitte ja se vihreä auto, et... Joo, onnea matkaa. Sitä samaa. Sä tarvit sitä, bro. Mitä vittua, sademetsä on poliisi. Aika kovaa toi tulee tuolta. Oikeesti vitu amatööri, muista turvaväli. Onks sun kaikki ihan kunnos? Kyllä varvas sattuu aika paljon tossa kolarissa. Anteeks? Nyt sattuu varvas kyllä tossa kolarissa. Sattuuko varpaaseen? No varpaaseen ottaa aika paljon. Joo, no oota mä teen vähän tilaa, niin mä voin kattoo sut tossa. Ja nouse vaikka hetkeksi tuohon takapenkille istuun, niin mä katon sut. Hetki pieni. Nouse vaikka siihen hetkeksi, niin mä katon sut. Poliisi ensihoito. Poliisi kuule. Yksi kundi ajoi mun perseeseen liikennevaloissa, täällä on maski ja kypärä ja laskuvarjo päällä, niin tuleeks joku tsekkaa, että kuka tää äijä oikein on? Kymppi on matkalla. Missä kohtaa tää tapahtuu? Mä oon tässä ihan torin vieressä liikennevaloissa. Ja tää kundi ajoi sit aikaisemmin jo ohitte silloin, kun tota noin oli toi asekaupan ryöstö päällä. Minkä näköinen auto sulla? Semmonen musta dominaattori. Pääsisikö EOH tänne YouTubesilta eteenpäin, että täällä on ysi jäppä kolaron? Tyhmän huijasin tänne
kyytiin. Joo. Joo. Se kundi on nyt tuo mun takaluukus, mä lukitsin sen sinne. No niin, se on tuo takaluukus lukkojen takana. Päivää. Joo. No päivää. Lähet sä matkaan. Minkähän takia? Sitä on kolaroinut ja sitä rottaa. Oliks tää sehän ajo jo? Joo, ei pitänyt turvaväliä, ajo suoraan perseeseen. Sit mä huijasin sen ton takaluukkaan lukitsin, kun se näytti epäilyttävä, että se on laskuvarjot kaikki päälle. Mitä vapauden ristoa täällä harrastetaan? No... no tää. No otat, mä otan oven auki tosta noin. Jees. Onko sulla jotain, mitä sä haluat tästä tota noin? Joo, pitäis saada uusi auto. Okei. Okay. Voitteko te yhtään siirtää näitä ajoneuvoa, kun aika lailla se tieneessä, että... Tohon on... Mennään toripakin taakse. Lähtee karkuun. Jees. Miks sulla on tommonen varustus päällä? Ihan muuten vaan. Muuten vaan. Joo, taas vähän vermeitä pois. Noni. Niinhän oli kolarannut sun perissä, se auto mennyt paskaksi. Joo. Jees. Sulla oli korvauksena se, että sä haluat ihan uuden auton. Joo. Tai jos sais uudet takaovet ja takapuskuri ja takavalot, niin sekin olisi jo kiva. Joo, sulla on ajokortti. No, tosta noin. Joo, kiitos. Jees, onko sulla näyttää tuon ajokorttia? Joo, mulla on näyttää, se on tossa noin. Jees, kiitos. Tossa noin pitäis. Joo, kiitos. Jees, sulki löytyy noin. Ajoluvat kunnossa. No totta kai ne on kunnossa. Mistä aina tiiä? No kato, ei sitä muuten töihin pääse, jos se ei oo kunnossa. Jees, tosiaan. Sä oot nyt korvausvelvollinen, kun sä oot tohon perseeseen pomaattanut, niin... Onko tuttu sana turvaväli? Oha se. Ei näytä oleva. Juu. Paljon tohon maksaa noin ovet? Mä en tiedä. Toi on aika harvinainen toi malli, et niitä ei varmaan enää saa, et... Voi olla, et joutuu josta entiseltä ostaa, niin saattaa olla satoikin tuhansia. Harvinainen. Joo, on kyllä harvinaisempaa. Tossahan lukee vielä tossa takanakin, et pysy takana. Tossa lukee, pysy takana, ja sitten ei kuitenkaan pysynyt. Harvinainen malli. No mä en osaa tota lontoa. Eikö joku sata sen, kun se on se korjaus? Joo, siis näitähän vitun rutkuja saa satana jo ajoneuvokaupasta ilman teippejä. Ei hoijia, mä lähten uusimmalle tehtävälle. Sata noin, niin. Satanen se on varmaan. Joo. Onks sulla? Anta sata ja vatsa. Eipä ollu. Ei vittu näitä persauksia. Tota noin, niin. No, mitäs mieltä on ensihoitaja? Mitä mä oon mieltä siitä, että mun auto ei korvata vai? En mä sitä mennä vaan siitä, että kun hän on perässä aukinen. No... Kyllä muakin vituttas. No tää. Onks niinku ihan totaali perässä auki? Onks se oikeesti niin perässä auki, että valo paistaa sieluun? Joo. No. Onks se niin auki, että mut miten se on tommonen auto, jos on perässä auki? Niin. No, kun mä ostisin tänään, mulla meni kaikki rahat siihen. Mulla on 60 rahat. Vittu, sä oot tyhmä jätkä. Ostat auton. Ilman, että sulla on bussissa vähän ylimääräistä. Niin. Tota noin niin. Mitäs jos tehdään sillä lailla, että... Sä maksat sen keinolla millä hyvänsä. Sopiks ensihoitajalle eräpäivänä? Eräpäivä? Niin. Joo, se eräpäivä on nyt. Heti. Keina sopiiko osavaksena?
No vittu, en mä mikään autokauppa tai Kela oo ihan oikeesti, pitäis töihinkin mennä. Koko ajan tulee viestiä pukkaa, saatana, täällä vaan vittu katsotaan takaovia. No en mä hoi, täällä on tällaisia persoonkysyjä. 800 tota noin, uusin. Niin, kuitti, ei hoiemaa. Jos sulle sopis tota ne osamaksulla, niin... No vittu, anna sille sakot jostain liikenteen vaarantamisesta, mä lähden nyt saatana keikalle. En kelpaa osamaksu. No ei saatana. Kuitenkaan samassa. Oh. Okei. Okay. No. Vittu, että hätäseen pysäytä toi punainen auto tuolla. Eikö se mekkä sinne keikalle? No menen. Mene sitten. Hei. No moi. Mut jos mieli muuttuu, niin tuu käymään poliisiasemalla. Joo. Jees, mä otan ton tiedottelas. EH243 lähtee uusimmalle keikalle. 8-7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 
Ei, H23 kohde, se on täällä moottoritiellä. Ei, H7 matkaa noin 2 kilometriä. En se ota poliisi. Poliisi kuule. Tässä moottoritiellä on jotain kundeja, tämmösiä liivit päällä. Kundeilla on käynyt jotain, tää näyttää todella hämärältä, niin päästikö tukemaan? 17 tulee siihen. Missä päin motoria tällä hetkellä? Olo tässä, mä otan teille viestin. No niin, mitäs täällä on käynyt? Mitä täällä tapahtuu? No niin, mä arvasin tämän. Mitä täällä on niinku tapahtunut? Tipahti. Tipahti? Mistä on tipahtanut? Jostain tuolta ylhäältä. Tuolta ylhäältä? Kennedy. Ai Kennedy, puhut mulle. Ai vittu. Sattuuks sua? Mihin sua sattuu? Sattuuko sinua jalkoihin? Tää on kyllä menetetty tapaus tämä, kun tää on muutenkin on toi pilanne lähtenyt hortoilemaan. Mutta kertaa sä oot sen tässä tunnin sisään sanonut. Ei kokki. Noi. Ai saatana. No tässä on vissi kundit pudonnut jostain tai jotain. Mä oikein tiiä nää makan tää keskellä moottoritietä. Puolta ne on hypännyt ilmeisesti. Näköjään. Ei autolla ainakaan liikaa. Oliko me tullut viesti muuten tähän tehtävään liittyen aikaisemmin? Ei. On. Hullu potilas yrittää hypätä sillalta. Äkkiä apua, Kennedy. Joo, no tehän niitä lääkäreitä olette nyt varmaan sitten tota osastolle, suljetulle. Suljetulle osastolle. Tää on suljettu arkkuun asti. Jonkinnäköinen masennuslääkitys ja sitä rataa. Ei vaan nakki on ollut. Ootsä jaloilleen tullu alas? Se on tullu noin luut on ihan paskana. Elikkä mä nostaa, siirtää sut tähän paareille, tosta noin. Autatko vähän miettine? Jep. Jes, noin ja kolmannen nostaa paarien päälle, 3, 2. Okei, 3, 2. Kakkonen! Noin. Sit nostaa paarit ylös maasta vielä. Noni. Ja ykkösenä ne. Yksi, kakkosen, noin. Noin, ja sit tähän suuntaan, please follow me. Eikä tähän suuntaan vie. No niin, mä otan tästä oven auki, varo auto tulee. Koht kantsi jo väistää, noin. Okei. Okay. Ota ovet auki hetki. No niin, sit voi mennä sit takaluukkuun kömpi. Takaluukussa tupaan, noin. Noin. Tuutsä auttaa mua leikkauksessa? Mä tuun ja mä tuun ton mun oman mopon tosta, niin mä tuun. Selvä. 243 lähtee sairaalileikkaukseen. Piipaa, piipaa, piipaa. Ai niin, tässä on sireenitkin. No niin, ja sit mä vedän nää paarit ulos täältä näin. Tohon noin, vedetään ne tohon pyörien päälle. Noin. Sitten lähdetään. Painu vittuun täältä.
Noin, sitten lähdetään menemään tästä näin. Tästä näin, tänne leikkaussalia kohti. Ei mitään ylimääräisiä leikkaussalia, mä en halua mitään bakteereja. Joo, tähän näin rullataan. Ja sit mä nostan sut päästä yhtä ite liikkumaan, jos mä tästä vähän rullaan tosta. Voin mä yrittää. Tosta noin, kun mä autan sua. Noin, siinä joo, nää jalat, se on ihan paskana nää sun jalat. Tota, nyt joudutaan laittaa sen morfiiniin, kyllä aikamoiset määrät, hetki pieni. Laita hänen tippa käteen. Ai vittu, sattu. Ei tippa tapa, ja ämpäriin ei huku. Sit tosta, tosta noin. Tappaako kaksi tippaa? Tota, laita tippa siellä. Pystytään hoitaa tipan sille. Laittaisi kipulääkin tipan kautta. Joo, pikku hetki. Joo, tiedätkö, tippa tulee? Ota sut hanskat pois ainakin ensimmäisenä. Oho, jumalauta, ei ollut kolme raida pedofiili kädessä. Otapas nää hanskat helvettiin sulta nyt tässä vaiheessa. Okei, sit otetaan kanyyli tohon. Noin. Okei, sit laita tippa siihen. Tiedätkö, mihin se tulee sen suoneen? Elikkä se tulee tohon sen käsipöydän päälle tulee. Tota noin niin, tässä on ikävä juttu miettinen, niin kun mä kattelin näitä jalkoina ihan tuusan paskana. Ne pitää amputoida. Kyllä pitää. Kyllä. Tota, otat... Onks käsisaha missä? Ne on varmaan helpoin kuin sahaa vaan. Sahaa vaan, ehkä käsisaha oli irti. Otapa hetki. Tost noin. No niin, sitten... Tosta noin, mä alan pitäis vähän jalasta kiinni, niin mä alan sahaa. Mä voin pitää vähän pikkuvärpästä, no, noin. Ota vaan nilkasta kiinni, nyt saataa tästä polvesta suoraan. Hei, muuten tarvit rättiä, tyrehdystarvikkeet, tossa on rättiä sulle. Ottaa rättiä, tai pitää tyrehdyttää. Meidän pitää muuten laittaa varmaan tota noin tommoset veren hyydyttäjää tänne. No, kyllä sä osaat. Mä alan tästä sahaa. Joo, ota hetki, pitää hyydyttää täällä sikarilla se verenvuoto. No niin, mä oon nyt sahaamaan, noin tosta lähtee. No niin, se on poikki se jalka. Sit tohon paina, kun verta tulee, eiks nää? Katsotaan lattialla. Joo, oota nyt, noin. No niin, paina nyt sitä saatana jalka. Mä painan vaan. Ota, tarvitaan lisää siteitä. Lisää tosta paperia tosta. Tässä on paperia tosta. Noin, mä haen siteitä, oota vähän. Nyt otan nuo kengät kanssa sinne samaan laatikkoon, noin. Huomasko se mitään, jos painat tuon yksi jalka sen nakin tilalle? Ei varmaan. Noni, nyt sitten painetaan. Tuu painamaan nyt näitä vitun siitä. Paina nyt oikeesti, tyrehdy tässä oikeesti, kuoleeko veren hukkaa, saatana. Joo. Noni, tosta noin. Nyt menee tää käyrä menee suoraksi tää, kohta kuolee tää, kohta verenhukkaa. Me tarvitaan lisäverta, tuolla lisäverta. Mikä tää veriryhmä on? Venä, mä heitän kolikkoon, kruuna vai klaava? Klaava. Joo, se on A+, tuo A+. Joo, siitä laita. Noni, oho! Voi vittu, nyt kävi huonosti. Mä imen ton väärän vettä. Ei. Ei. Laita pussiin sitä verta. Laita pussiin se veri. Laita johonkin... No, hyi vittu. Kuka sä oot? Mitä sä täällä juokset? Herran jumala. Mä en näe mitään. Ei vittu sentään. Herran jumala. Mowgli. Oi, täällä on joku... Ei, helvetti. Apua. Tuo, mikä se on apua, se epilaattori? Apua, ei, apua, mikä se on apua, millä voi niitä... Ei epilaattori, kun silleen ketään karvoi, kun se toinen kone, se mihin voi elvyttää. Mikä se on elvytyskone? Äkkiä Google, kato Google. Millä voi elvyttää? Mikä Defa tänne. Mä haen defa. Löytyykö se defa? Tuo defa tänne. Mä tuun jo. Noniin. Sit vaan siihen kiinni. Laita nyt se töpseli seinään. Vittu, nouse ylös oikeesti. Mikä sä oot miettinen? Voi vittu, miettinenkin sai sähköiskun. Voi helvetti, mistä se sai nyt? Hetkinen, onko tää sähköjohto poikki? Johtiks se tosta verestä mietti sen kenkään? Tää on ihan saatana vaarallinen tää. Mä otan tästä pöydästä äkkiä tän töpselin pois.
Noin, sähköt on pois. Herää! Herää! Ylös! Noin, okei, okay, nyt defaan tässä, noni. Voi vittu, sä toit väärän, tässä lukee broken. No voi vittu! Tuo toinen, tää on rikki. Noni, nyt se defa nyt tänne. Nyt äkkiä, syttyvää. Okei, okay, nyt laitat kone tänne, pöydälle, tänne, kone. Missä oot? Tänne nyt se kone tähän, pöydälle, kone. Noin. Noni. Noni, napit tohon kundiin, laita tohon noin. Laita nappi niin, ota paita pois, tosta noin, tonne paidalle, noin. Noni, ja sitten, anna ladata. Ota kädet irti. No. Irti on ja piu! Noni, ja irti ja piu! Yritä vielä. Tosta noin. Ja irti ja piu! Ai saatana! Kyllä tästä. Noniin, hyvä. Joo, syke näkyy ihan ok. Saat sä verta nyt sille pussille, laitat sä samaa verta takas. Mitä sä verta saa nyt irti? Ei vittu. Ei se, missä Miettinen meni? Menit sä kaappiin, Miettinen. Ei saatana. Ei, haloo. Miettinen. Tosi heikko syke. Voi vittu. Mä otan deffan irti, ettei käy mitään. Tosta napit irti, deffa tänne. Töpseli pois seinästä, noin. Noin, ja sit haetaan tuo tota noin niin toi sänky vielä herää. Mä tuun hakemaan sänky mun kanssa. Ja herää myö. Onneks me ollaan nää ammattilaisia? Otamme tää sänky tästä. Noin. Tuossa on toi hyvä toi laitettu suoraan toi deffa vieressä, josti, että se on nyt joku verenmyrkytys varmaan, pitää tää antibiootteja nyt alkaa lyömään sit. Joo, siirretään sit tästä näin. Hei, kaikki on hyvin. Noni, tosta noin, vie se heräämö. Joo. Tosta sängylle käännetään noin. Noin just. Please follow me. Toni, tänne näin sänky. They see me rolling. They hating, patrolling and people get me driving crazy. Laitetaan sit kundi tähän näin parkkiin. Mä otan tästä nyt nää mittarit tohon kiinni. Anteeksi, voitko poistaa meidän hoito? Ei, voitko poistaa meidän tästä tärkeä homma menee. Hoito meneillään. Tosta noin. Hei, nyt oikeesti. Onko se koksi? Tosta noin. Joo, kokki. Joo. Jaa, sehän pomppas pitää. Joo, se on vittu taas sitten kun laittoi deffan kiinni, niin täällä oli virrat ja valmiina. Hoijaa, mä lähtee uusimmalle tehtävälle. Täällä on näköjään virrat valmiin, kun mä laitoin tän deffan kiinni, niin... Peffa. Ei, nyt se löi pään. Varo päätä. Tää on löynyt pään pahas. Tää vuotaa tää pää. Katotaan ihan veres koko lattia. Tuu vähän jeesaa. Ei tunnu sykettä, ei pulssi, ei mitään. Siis me oltiin saatu jo tähän sänkyyn ja sit niinku tossa deffassa olikin vaan virrat päällä. Ois se pitänyt tajuta, kun tää on... Ei, aivoja sattuu kaikille. Ois se pitänyt tajuta, kun tää on kaikkia numeroja tekstejä. Mä en aina muista tota. Mä luulen, että tolle ei enää mitään tehtävissä. Potilaalle todetaan exitus 302 C14.7.2020. Oliks toi minkä ikäinen? 78. No, pitää vaihtaa sit lakanat tohon sänkyyn. Jos muistaa. Vittu, mä oon sanonut monta kertaa, että noista deffasta, niin se ei voi olla seinässä. Hän jo, menehtyi. Nyt on parempi kuin, että meinaa sinne. Mä näin outoa unta tossa. Ai näin? Juu. Miks mimmonen uni? No, vittu, mä näin unta tätä miettinä, jos sulla tota niin kaupunkiin ja... Se oli muuttunut ihan tota niin joksi Gaylordiksi. Eihä. Kyllä. Noniin. Mäkin näin tossa yks päivä unta, että mä oisin ollut teikkö sairaanhoitaja. Ensihoidon ylilääkäri. Niin mäkin näin ihan samasta unta. Ai jaa. Joo, 243 tiedottaa, että käykääs hakemassa tota noin muutama partio tosta vähän raskasta päälle, elikkä luotiliivit sekä kypärät, ja siirrytään lähemmäs Nevadaa. Todennäköisesti isketään seriffin tukena tuonne tota Jukka Sademetsää heidän tiloihin 243. Kuitte me ei auta vaan paskille, kun verrataan meksu.
Ootteko missä päin 243? 38 liittyy tehtävään, me käyvät tota noin dopehakenne kamat sitä, se mahtaa tulla mukaan. Onks toi Meksu laittanut mitä? Varokaa! Ai saa! Mitä siellä tapahtuu 38? Auto ajoi nytten päälle, siviili. Tuu vaan pois siitä motarilta, kun noi on niin saatanan kehareet noi aivot. Se oli vihainen kansalainen, älkää ihmetäkö ampumaan ja muksi sheriffi 410. Kuitti 38. Joo, se on niinku tossa mun kepsin kohdalla. Se on tuolla. Se on niinku just tossa kohtaa, kun toi alkaa tää. Joo. Mitä vittua tapahtu? Vittua, et sain vittu slaagin. Nyt alkoi pilkkumaan yhtäkkiä ihan saatanasti. Mikä vittu, onks se joku formula vai mikä toi on? Tää nyt ihan formulalta näytä. Ei kyllä. Joo, en tiedä, siis yhtäkkiä jotain alkoi vilkkumaan. Sit mä katsoin taakkepäin, niin pamahti. Jep. Onks tää niinku niitten omistuksessa? Siis täytyy olla. Täytyy olla heidän rakennus on toi, täytyy olla. Jep. Siinähän. Tässä on yks. Oh. Saisko tukipaaraa? 23 liikennepysäytys, todennäköisesti lähtee karkuun. Jukka Sademetsän porukkaa. Missä 3-1? Varikon 3-2 ja 3. Kolaroi. Ja kolaroi. Ja. Joo. Tarvitteko tukiparit jo 16? Mikä olla? Ei, ainakaan tällä hetkellä 23. Koitte 16. Ota siitä ovesta ulos. Järjitetään tästä. Joo, siitä tulee ovesta ulos. Noin, hyvä. Noin, laitapa. You know, semmo. I gotta get out of South Los Santos. Apuuko poliisi taserilla? Kyllä ampu. Juu. Yes. Paro, tossa on toinen auto. Tukipartio tänne näin. Tähän vaarikolmalta kepsi 2.4. Ainakin pari autoa. Tähän jäi tutkinta. 16 voi liittyä siihen. No niin, sitten lopetat sen puhelun. No niin, pidä kädet ylhäällä vaan. Mä lyön säppiin tän pois. Ai ai. Otan sieltä. Nappaa sormenjäljet sieltä ja kaikki. Mä en oo mitään tehnyt. Ottaa tää tonne asemalle tää kunni. Yes. Tota. Ja tähän todennäköisesti liittyy... toinen auto tulee. Varo, toinen auto tulee. Aseisiin. Tutkintapaa. Tarvitaan tänne nyt partioi, tänne tuo toinen auto. Toinen Lamborghini on täällä näin. Nyt täkkiä tuli partioi. Tuu, tutkinta lähellä. Kuolleri tulee. Toinen Lamborghini on tossa vanhan sairaalaan kohdalla. Aja ohi vaan, aja ohi vaan. Se Lamborghini menee edes. Saattaa tulla takassa. Menee torille vai koulun. Tarvitaan kuljetus tälle henkilölle. Mikä se on vointi? 2-2 tulee, 3-7. Mihin se on sattu? Matka. Aika kovaa ajoit kyllä kolari. Kuomies johon ottaa sääpä, niin mä voin kyllä mennä. Saadaanko kuljetus tänne 2-4-3? Tää on tulossa. Hyppää jätkellä kerro. Anteeks? Mä kerro. Katoppa tuo auton rekkari. Näet sun takaa. Mä yritän siirtää tänne, että pystyy jotenkin. Mä en tiedä, sä voit työntää, sä voit tosta noin työntää. Näet sen rekkari. LFU 211. Tää on ollut ryöstössä mukana tää auto. Mikä toi uppoaa tossa vieressä? Mä katon nämä. Onks teillä ollut näköhavaintoa noista? Täällä oli semmonen punainen buffalo tuolla aikaisemmin. Tässä ajo ohi hiljaa ja katseli tänne. Se on tossa. Missä? Tuo on nurkan takana tossa. Ihan tossa. Ihan niinku tossa. No niin onkin. Mennään ottaa kiinni. Buffalo kiinni. Joo. Aseet esille. Aseet esille vaan käskyttämällä. Poliisi ulos! Poliisi tulee ulos! Tulee ulos ajoneuvosta! Kädet ylös. Pidä kädet esillä. Yes. Ottakaa kiinni vaan. Kattokas kuka tää ei oo. Muistaakseni tällä... Tällä... Tää on vissiin Raineri tälle jos ajokorttia todennäköisesti. Mä tutkin taas, kun tätä tiedä mitä. Joo.
Tää ajo tästä äsken hiljaa ohitte ja jäi kattelemaan ja ajo tuolta ympäri. Mä tutkin vähän, että löytyy portteita taas. 16 sillä ei ole enää näköhavainto tuohon. Kato tietokannasta, se oli viimeksi tehnyt sillä lailla, että se oli kusettanut tota noin autokoulua. Ja käynyt ajamassa ajokortin väärillä henkkareilla vissiin. Joo. Se on nyt sen tietokannasta kattomassa. Löytyykö sen taskusta mitään? Puhelinradio. Tätä pulloja. Ei se saa tarve. Tato henkkari tuolta. Janne Suranen. Ollaan me hulluja poikkea, kun olisi pärjää. Ajoiko tää autona muuten? Ootas mä katon, tää puhuu ainakin radioa. Mikäs tää radiokanava tässä viimeisenä on näkyvillä? Toisella yksittäin radio. Anteeks? En kyllä tiiä. Mikäs tää radio tässä päällä nyt on? Joo, täällä on ajokieltoa tänään. En osaa sanoa kyllä. Vielä ajelleen poikkeen. Hetkinen, eikö tässä sama auto, mikä oli ampunut silloin poliisia päin sinne? Kyllä, kyllä on, ja tää on sama autokoulu niissä ryöstöissä mukana. Okei, okay, no niin justiis. Mä muistin, tää on se, mitä me ammuttiin siinä. No, oliks tää mones kortito ajo tolle Rainerille? Mä en tiedä. Mä en oo varmaan ikinä nähnyt sillä korttia, nyt ihan rehellisiä ollut. Juu, tota noin, niin katsotaas vähän, mitä rikoksia toi Rainerilla on? Mä voin katsoa. Itelle ei ainakaan yhtään. No mennään tonne kyttikseen selvittää tää homma, niin katsotaan jos saadaan antaa ehdollista tolle, kun tää alkaa olla niin monessa kerta, niin... Jep. Jep. Savuttaa. Ei mitään, otan Meksulle, otan tän tota takavarikkoa, tää Tepolin takavarikkoa tää. Mä laitetaan teidän autoon johon. Mä tunnen tutkinnan kärrylle. Okei. Ajo kolari. Kolari. Katos missä ne on, missä ne on. Kirjoittaa äskettiläinen kirjoittaa kiviestiä. Vasemmalle. Valti hiastuu. 4 ihmistä kyvissä. Lost MC äijä. Vieläkin vasen. Neljä. Joo, siis näytä sillä on tossa vasemmalle. Mikä toimintakohta? Mikä tää kamera toimii? Tosta. Eeli haksa. Ota valokuvia. Zoomaa sisältä valokuvia. Törmäs lampuun. Pitäisikö vähän pyöräyttää, niin se alkaisi jo siitä leviämään. Seuraa vaan. Meillä on kuitenkin satainen vauhti pyöräyttä vielä tasavaa sopivat. 2-2. Voitte koittaa mennä eteen hidastaa 2-3. Dukstassa 4 henkilöä. Dukstassa 4 henkilöä 2-3. Meidän pitäisi saada sen rekkari yksin. Tää kamera on helvetin hiilissä. Zoomaat vaan sisälle, se ottaa sitä. Soitti jollakin henkilölle, tutkittaa yks auto. Mitä on lukitusta tällä kameralla? Mikä? Mitä on lukitusta? Space lihas. No niin, jes. Mistä mä katsoin rekkari tässä pysty? Hetki. Se on joku NV jotain. Sain sen otettua jo tossa. Atte B. Ajoneuvon rekisteröity. Atte Zeppel. Joo, autokulma panttivankin mukana. Musta dukta kuulemma. Mä lähetän sulle. En usko tutkittaa yks. Toi Sepän porukkahan kuuluu Lostiin sitten. Pyörä. Lostin äijä. Sepä tutkina tutkittaa. Ei päässä maasta. Mä nappaan kuvia ja lähetän nyt sulle. Joo, mä oon ottanut tän siitä. Menee aika hiljaa enää. Tappaa tästä. Kiveen kovä, että niin ottakaa tukki, takki. Jos ei kannata nähdä, että sä oot pätevät todistu. Ja tää auto on se öyryinen virus. Yks henkilö on Joonas Pehmonen. Tuolle yks. Sepän porukka on Lost, ydimpi ystävä. On joo, mun mielestä ne on töissä Lostilla jopa. Autoitelee ihan viimeisin. Sama. Siellä on Atte Seppä ja sitten se joku Reino Seppä. Kiitatko joku eteen, ettei pääsis pohjoiseen. Mä taas RFI kontaktis. 2 ja 3 taas RFI yhteen. Serifi poliisina 2 ja 3. Soittaa jälkityypille. Jes, meillä on takaa. Teitä seuraa musta dukta. Tässä on musta lampo.
musta lampo seuraa. Musta lampo perässä. Tietä. Se on vähän se rippei. Meillä on kaikki poliisit perässä epäilään. Nyt se rippei. Ampumaan sen hallussapidosta sinne muusta rikollisuustoiminnasta, niin saisiko tähän kaikki serpit kiinni vielä? Viimeinen poliisiauto, menkää ton lampon perään, menkää lampon perään, pysähdy lampon perään. Se on teidän takana, teidän takana, se on aseistautunut se lampo. Se on teidän takana, pysähty, 2-3. Täällä on Lamborghini. Puhutaan 3-1. Lähtee kaartuun. Ollaan tässä niinku Lähtisen pankin kohdalla, vähän ennen armeijan aluetta. Niin, tulkaa tänne, liittykää poliisiradioon. Piikkimattoja sen tielle vai jos saatte? Piikkimattoja tielle jos saatte, 2-3. Kato ton lampon tielle, kun se on. Voiko ampua renkkaita, tuu pitää? 3-1 on lampon perässä. Jouni, Sureno. Vittu, et se Sureno on meidän putkatiloissa. Se auto on meni. On. 16 riittää sen niitä perässä. Lampo rekisteröity Jouni Surenolle, eli sille Joni Surenolle, eli sille samalle henkilölle, joka meidän putkatilassa 2-3. Keskittykää myös sen maasturiin. Keskittykää molempiin autoihin. Jakautukaa 2-3. Sieltä tai vittu ne kaikkikin suora. Jep. Kusella on paskana ja mä otan bensa loppuu. Dupsta ajaa parkkipaikalle ja ilmeisesti hiakalle 2-4-3. Yrittävät ajavat rannalle 2-4-3. Onko se joku vene tässä? Ei varmaan. Ettei yrittäisi jonnekin veneelle 2-4-3. Tää kamera on kiinni. Ota kuvia niistä ihmisistä, jos pystyt. Laskeudu nyt, että ottaa kuvia. Ihmiset kuvia. Vähetäpä. Nousivatko autosta? Ei oo noussut autosta. Nyt on täydellistä. Laitko valokuvia? Joku moottoripyörä tuli sen. Koko ajoneuvo. Ja ota ihmiskuvia. Neljän olla kolmonen seriffi kyselee, että ootteko missä nyt tällä hetkellä? Mä vaan tulee meidän kohtaan. Me on ulkona ajoneuvosta. Me on ulkona ajoneuvosta. Yksi hyppäs moottoripyörän kyytiin. Kuljettaa, jolla on punaiset vaatteet. Yksi lähti moottoripyörällä karkuun. Saako avata tulee? Hyvin ajaa katupyörällä, kyllähän vittu tämmösellä hiakalla 2-4-3. Saako avata tulee tutkipöytä? Tatilla mä katon rekkarit patut. Älä ammu tuota moottoripyörää. 3-1 missä päin meet 16. Näitä juoksijoita tutkipöytä. Jos ei heilu aseita, niin älä ammu. Jos on, niin... Pati on Leevisepälle rekisteröity 2-4-3. Eli meillä on nyt molemmat sepät onnettuna kiinni. Katoppa jätkellä sit perkele, ne on kuvat, ne on ihan helvetin hyvin. Ota tää moottoripyörä kiinni. Jep. Seriffi kyselee minkä moottoripyörä. Missä menette se? Sarja tuli, ase kuuluu 2-4-3. Tutkinta ampuu henkilö, joka osoitti häntä aseella. Kuitti tällä. Ollaan edelleen itäisellä moottoritien luona tässä. Seriffi nyt oikee, tuo moottoripyörä. Käännä vähän enemmän. Tuleeks läntisen moottoritiellä vai moottoripyörässä? Mikä tää moottoripyörässä on? Moottoripyörässä on yks henkilö, joka oli tuo Dubstan kyydissä. Pitäis saada kiinni. 2-4-3. Leiviseppä mahdollisesti. Tätä yks prätkä poikki. Se oli tää Loft MC:n kavereet. Hyvin tuttu hyppivän tuu. Poliisin Lamborghini on kolaron ja menetettiin näköyhteys tohon mustaan lampoon. Musta mopo vetää vieläkin täällä Venice Beachiin tänne niinku rannan toiseen päähän maskikaupastakin ohi. L2-4-3. Kuitti. Tässä on sheriffi aika lähellä. Tässä on tää kuntosali, niin me ollaan nyt sheriffi. Sano, että me ollaan koko ajan heidän yläpuolella. Ettikää vaan kopterin, niin me ollaan koko ajan yläpuolella. Ettikää tää meidän kopteri, me ollaan koko ajan yläpuolella. Kamerat on lukittu, niin tää on kopteri. Eikä mikä tää on. Mopo ja rekkarit ylhäällä ja kaikki ylhäällä 2-4-3. Sheriffi on ajoneuvon perässä, kun se lähtee juokseen, niin mä tarkoittaa tuohon henkilöön. Missä takaa jo menee tällä hetkellä? Meneekö se vielä siellä rannalla? Ajo. Tää menee tällaisella maastotiellä, kaupunkitiellä, joka sen rantaa kohti. Tässä on tää kuntosali aika lailla vieressä. Nyt ollaan tällaisen rannan puolella. Onko toinenkin kopteri, jos meidän pää päällä, kun seri. Ajaa veteen.
Henkilö ajo veteen, 243. Vittu, oota. Yritä pitää suorasta ajoneuvo. Pärtää ottaa. Täällä joku äijä rupes valittaa, kun mä ammun sen äijän, joka on sotti mua aseilla. En tänne se ole tehdä. Eikä vittu hukkuu tänne. Ja henkilö sukeltaa, 243. Oota. Mä otan kopterin kameran käyttöön. Joo, yritä kattoo missä. Joo, se on tossa. Tässä joo. Mä jäin ees. Ja kohavainto saat. Yrittäkää hakea veneen mahdollisimman nopeasti, 243 poliisi. Joku ui sen perässä. Sheriff yrittää löytää venettä 410. Nyt mä sinä näen niitä. Missä ne vetä? Tossa. 243, näetekö sieltä kopterista mitään venettä tässä lähistöllä? Ei näy veneitä lähistöllä, 243. Aikamoinen uintimaratoni, vittu. Kuitti, mä löysin vesiskootteri. Yes. Olisiko jotain muuta kuin vesiskootteria 243? Hakekaa ihan venekaupasta kunnon vene, millä pystyy kuljettaa. Vittu. Sitä ei saa... Onks se rauno? Ajakaa vaan suoraan venekaupalle, vuokratkaa vene 243. Tuolla meressä on muutama mereen. Tulee ottaa kiinni. En mä tiedä, mutta... Se hiippi lainaa 310 se hiippi autaa. Mene ihan vittu mielenkiintoiseksi. En tiedä, mutta tää kaveri, mikä täällä ui vittu reppujen ja kaikkien romujen kanssa, ne olisi kyllä hukkunut jo 30 kertaa 243. 243 voin kyllä ottaa asella, että me otetaan kyytiin saman tien. Tää kaveri on kova poika uima. Pystymisen mä. Sähän puhuu radioon koko ajan 243. Nyt nopeasti vene tänne 243. No kova poika uimaa, vetänyt jo kohta kilometrin 243. No, kannattaisko ottaa kengän numero putkiteys? Mä en tiedä. Joo, mä koitan sen napata samalla. Ai meillekin. 410 sheriffi ottaa veneen tästä. Tulee pinta. Tulee tästä. 403 tulee vesiskootterin kanssa tähän. Siitä. Missä se menee? Hukku, hukku. Kopterin alla hukku ilmeisesti 243. Pitääkö tässä vielä rupetta hengen pelastamassa? Rippi mahdollisesti hukkuu, niin mä ennen lämpökameralla kanssa 240. Vittu, mulla on hyvät kuvat tästä henkilöstä. Ketäs me jäi kiinni 243? Meillä on tullut aika pätevät kuvat tässä. Te joka ammuttu tänne rannan lähettäville on Jukka Sodenmetsä. Sodenmetsä. Hänellä on etsintä kuulta. Joo, kuulta. 2-3. Ländätään. Hätä on tosiaan ammuttu rynnäkkökiväärillä. En laskenut kuinka monta kertaa tutkitaanko. Oota sitten tää kopteri. Tuo on sammu kokonaan. Sheriffi kysyy, tarvitaanko meitä enää? Tällä ammutulla kaverilla löytyy noin taskuista vanha pistooli. Sheriffiä ei tarvitse enää. L243 poliisi kiittää yhteistyöstä. Kuitti, kiitos. Terve. Jätetään radio. Terve. Terve. Olipa aika pelottavan näköistä touhu. Totta... Anteeksi.